Moikka Meri! Tehtiin sinulle polttareiden kunniaksi video meidän yhteisestä matkasta, joka on ollut videoiden perusteella kovin alkoholin huuruinen. Tulevalla videolla tulet näkemään parhaita paloja meidän yhteisestä matkasta. Tässä vielä pari hempeilykuvaa, sillä suurin osa videoista on ajalta ennen Ollia, joten hempeily loppuukin lyhyen. Vähän kääntis. Siinä oli. Vähän kääntis. Oh my god! Pelastuspartio saapuu. Tänne vaan kannetaan juomaa pöytään. Mä en oo niinku kerännyt juomaan edellisiäkään. Tuleeks hyvä selfie? Meri? Oi vittu! Tuikka ineen, Meri! Tuikka ineen! Hyvä! On tulossa Yhdysvaltain joukkueelle. Tilanne Leijonille vahvistuu 11. Meri, sä oot apteekissa. Oikeesti me ollaan apteekissa. Ihan järkkää. Onko katse jossain jengissä? Vapautukaa poistumispaikalle! Nytkö meni parkiin? Meni parkiin! Hyvältä näyttää. Tää kämppä. Vittu, että meillä on Frozen pyörä. Ei anna arvoa! Päällä tonkimassa muijat hiihtoladulta. Kuka vittu ajaa hiihtoladulle? Utelemaan näille. Millaisena ei ole oikein. No eipä laiteta mitään muuta kuin pulloa. Ei vaatikoja esittää noin kiviä, niin sulla on hoitaa! Vittu suun päällä! Syö toisen! Vaatiko vittu normaalisti? Onko normaali? No niin, on normaali! No mut joo. No ihan mielenkiintoista silleen, että ihminen juttelee. Ai se on ihan siitä. Toisin sanoen, oma poikaystävä juttelee hän saattaa kauan jollekin. Mielenkiinto herras. Ei oo koko ilta. Sano se, että meni vaan sinne. Voi Sanna. Okei, jaksa. Painu vaan takas. Mene vittu sinne kuuntelemaan. Jumalauta, kuule. Yhtään. Heitä nää punavitsut päälle. Heitä. Aina kun syppaa! Tänään se petoni silti! En tiedä, kuinka sanoisin.
Nyt kun mennään meille, niin ollaan silleen asiallisesti. Kun Laura lukkee sillä. Mikä? Kaikista maailman miehistä, Meri, tässä on sinun valintasi. Tämän valinnan kunniaksi voidaan pitää nyt maailman paras polttari viikonloppu. Oot best.